Tätä ollaan nyt jönsätty. Tuonne oli jotain ihme mönjää kaatunut, sitä oli valunut pitkin tonne seiniä. Itse siellä on vieläkin tommonen, mut ne saatiin silleen pois, kun ne nyt saa pois. Meillä on aikamoiset myrkkyarsenaalit täällä. On käytetty. Ja aika likaseksi toi tuli murretti. Sitten. Niin sä laitoit nyt maan. Toi pitää vielä näyttää tästä vielä kaikkea. No täällä on niinku putsattu. Joo, mutta kun tää on niinku... En oikein tiedä sitten, että mikä tää niin... Onko se levinnyt, kun se... Niinku tuolta se tippunut tohon tommos tummaa. Olisiko se jopa kärähtänyt sit jossain vaiheessa? Mun täytyy kysyä sen nyt sieltä. Tai siis se meni tänne näin se virta. Se menee tonne joo, tuolla se on. Mut se ei oo nyt seinässä. Enkä mä tulpa sitä seinää laittaa, no, kun se on levin. No ei, ota ja kysy sen nyt sieltä. Tai luotamiehet, että... Joo. Kerrotaanko tästä mitä vuonna tää on... Niinku serie 2000, eli tää on varmaan niinku 2000 tehty. Noinpa kauhean vanhalta. No se on, mitä se nyt on, 11 vuotta. Jos se olisi 2000. Mut 2000-luvulla osattiin tehdä jo semmosia, mitkä ne pysyy uuden näköisenä kauan. Iso lamppu siellä on ainakin, tommonen hirveä UFO. Näyttää, että sekin on kärähtänyt. Niin näyttää, että se olisi ihan kuin se olisi kärähtänyt kanssa. En tiedä. No tääkin voi olla, että jos tää jos on vähän aikaa jo ollut, niin tota, jos jollain muulla naapurilla on levinnyt, niin tänne on tuotu se romu ja tästä haettu ehjä. Mm. Silleenhän ne yleensä tekee näissä kunnallisissa kämpissä. Mm. Mitäköhän tuolla on ollut kiinni, kun tää on tommoset? Siinä on vanha-aikainen semmonen kaappi tai toi... Niin semmonen nostettava. Niin. Mutta tää on hyvä, että ainakin pysyy kaappi perkele kohillaan. Joo, meni kokonais 300. Joo. Mui se isoks on 2. Joo. Tai no, rakentajilla olla hauskaa vaan päästä ruuvailemaan koneella, niin vedetty siihen huumoriksi tommonen. Mm. Ja tossa on jäänyt toi vanhan ajan toi tommonen kiinnitysjuttu. Niin. Joo. Tää on. Nää on kyllä hyvä, kun näitä on 2, missä on niinku kummassakin on noi pistokkeet. Mä tykkään niinku, se olisi juttu. Jos mulla olisi keittiö, niin mäkin niinku haluaisin, että olisi noin just. Roinaa katolla. Siellä on jotkut pihan... Kiusaajat jäänyt jotenkin jakkalelluttamaan. Hei, mitäs se kello on? Kello on ihan kohta syyä, että pitäis lähteä. Niin. Heitään noin 44 kohta. Joo, tuolla on toi sun... Siis toi leipä... Niin joo. Täällä oli tota muruja noissa. Oli jäänyt. Niin sieltä tuli yksi elukka. Mut mä en usko, että se sit oli siitä. Se oli vaan muuten joutunut sinne. Äiti ei käytä ollenkaan niinku noita integroituja leikkuulautoja just sen takia, kun sit sinne voi pohjalle mennä, laatikosta on pohjalle mennyt niitä muruja ja sit sieltä tulee elukoita. Et siinä on ihan hyvä vinkki, että... Joo, sen takia mentiin kannalla käyttää. Et vaikka niitä pitää siistinä, niin kuitenkin sinne jotain menee aina. Mä kyllä ite käytän. Vaikka mullakin niitä leikkulautoja, mulla on possu ja sitten on se isken pyörä. Joo. Täällä on ihan hirveässä kunnossa nämä lattiat. Me ei silloin pimeällä näitä pahemmin nähty, mutta siitä äiti meinaan sanoa, että tule laittamaan. Tässä on joku ylpeä lattiaurakoitsija laittanut tänne eteiseen oikein hienosti. Saumat on kohillaan.
Sitten on tämmönen pömpeli. Hei! Kertokaas ihmiset, mikä on tämä härveli tässä? Hei, Janne, se sun... Tässä lukee ADC. Ja siinä menee puhelin tommonen johto. Ja siellä on tommonen, itse asiassa mä voisin kokeilla kääntää ton kameran, jos mä näkisin ton... Hei, Janne, se sun aukon. Joo, mä lähden ihan kohta. Tommosta. Näkyyköhän siitä? Eli tommoset liittimet on siellä. Ja sit siinä olisi vielä varaa. Onko siinä nyt? Niin, siinä olisi vielä kahdelle tollaselle varaa. Mikä on tämä härveli? ADC. Tommonen pömpeli. Mut joo, nyt minä lähden täältä pois. Näkemisiin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Teette. Tehän. Niin kuin Niilo sanoo. Oho.